kaikille, mä oon Etsi. Tänään me palaillaan todellakin Hunger Gamesia. Täällä Mindflexissä yksin. Mappine toimii Riveratukasta. Kitten toimii Brawler tai Barbaria. Mä en muista. Musta tuntuu, että se oli Brawler. Joten otetaan tästä ase. Juostaan punaiselle ja jos joku tulee perässä, niin kallataan se. Okei, toivottavasti tyhjeni itsestään periaatteessa. Jos kaikki sulle yritti samaa asiaa. Tai sitten siellä oli joku häkkäri. Okei, tää chesti ei ollut muuten otettu mulle, että se oli otettu. Mietin vaan, että tossa meni joo, niin mä olin sille hei, se on otettu aivan varmasti. Okei, mun perälähti tyyppi. Niin kuin mä epäilinkin, että tapahtuu. Okei, mä pääsen siltä pakoon. Koska ei se enää yritä lähteä mun perään. Joo, koska mä en todellakaan... Okei, se tappoi sen kädellä! Okei, mä en ihan usko tohon. Mä en ihan usko siihen. Mä epäilen, että tapahtui jotain muuta. Että niinku se oli joku toinen. Tätä vastaavaa. Mutta ilo tulette, kun läheltä. Siinä oli niinku monta tyyppiä, niin se voi olla joku toinenkin. Monta tyyppiä kuoli samaan aikaan, niin... Saattaa olla joku toinenkin, kun siinä luki fisti. Fisti. Me saatiin nyt full setti armoreita. Nyt menee muuten tolle hyvin. 67 blokki, outsi, turtle, hd. Mennään pövnäämään. Ei se välttämättä meille pärjää. Se tappali jonkunkaan just. Lol. Siivouspalvelu ets. Levi. Oliko tiis blokki missä? Se on varmaan tullut ylhäältä jotain. Mä enkä näe sitä jotain. Vielä ei ole mitään hätää. Katsotaan nyt uudelleen. 78 blokki, jos se lähtee kauemmas, eli se ei tiedä, että mä oon täällä. Joo. Toi meni todella hyvin toi fightti. Periaatteessa mä en cleanupannu sitä yhtäkin, että mä tapoin. Tapoinko mä muuten monta tyyppistä? Yhden. Joo, yhden. Olisiko kaksi levuun vai näkyy? Oho, vahinko. Kaktusfriikki. Eikö kaktusfiikki? Suomalainen, se on täällä ylhäällä. Se on pakko olla täällä ylhäällä, tai sitten mä oon outo. Mäkin oon sit friikki. Kuulun äänen. Lol, mä hakkaan sitä ongelta. Onki kombo. Täydellisesti uusi käsitys sanalle onki kombo on tossa. Mutta joo. Joo. Kirjoittakaa kommentteihin, mitä te tykkäätte tosta LT9 tekemästä thumbnailista ja kirjoittakaa kommentteihin, mitä te tykkäätte tästä outrosta, mitä mä käytän tässä videossa. Se on jonkun katsojen tekemä, mä en pyytänyt sitä, se on just aloittanut, ja mä ymmärrän, että se ei ole mikään maailman paras, mutta se oli oikeasti aivan ihanaa, että joku edes tekee mulle sellaista. Ja se oli oikeasti hieno. Sen takia en mä muuta sitä käyttäisi, jos ei se olisi hieno. Mä kyllä varmaan käyttäisin, mutta se oli hieno. Se oli hieno. Joo. Katsotaan vaan, ettei kukaan tuutta, niin me saadaan rauhassa ottaa taas suplirohpi. Me ollaan vaikka tessi. Nyt me nähdään kaikkiin suuntiin aika selvästi, paitsi tonne. Me joudutaan mennä vielä vähän tänne päin. Me ei vieläkään näe. Aset tulee joku. Tuleeko täältä ketään pakko tsekkaa, että ei jouduta cleanupatukset. Okei, ei sillä ole mitään väliä, jos me cleanupattais. Onkin kombo. Onkin kombo oikeas niin OP, kuten näitte sille. Oh, onkin kombo tän kaikki muulla tavalla. Pitäisikö toikin onkin kombottaa? Ei jaksa. Raula taas vaan alas.
Okei, no sä oot tota vähän erikoisempi vastustaja. Sulla on barbaarin. Joo, et silleen missä. Siitä ei ollut mitään vastusta. Lähestulkoon mitään vastusta, sillä oli jopa paremmat armorit. Okei, ei parempaa aset onneksi. Mä olisin naurannut, jos sillä olisi ollut parempi asekki, jos olisi hävinnyt mulle noin pahasti. Mut joo, mä komputan tässä pelissä näköjään vähän liikaakin. Tai no, koskaan ei voi komputtaa liikaa. Aina voi komputtaa vaan ihan etsisti. Olisiko tässä jossain tyyppi? Tässä on tyyppi. Hei, sulta saadaan parempi ase. Mä se on nollovi. Mitäsköhän se on nollovi noin nopea? Ei haitta. Joo, todellakin tää peli menee tuolla hyvin. Tää nopea turha tavarat pois tästä. Mulla on täällä vedessä vielä. Ja elossa. Ah, no ei me kauan ollutkaan. Polta opesta. 76 blokkeja lähin tyyppi, se on spawnilla. Mulla on, meillä menee oikeasti todella hyvin. Mä oon niinku kombottanut tyyppejä ihan huolella. Tyyppien kombottamista tuolla. Okei, tuolla on full enchantatut armorit, joka vähän kuumottaa mua nyt. No ei sille erikseen niin kuumota, mutta vähän pelottaa. Jännittää. Pientä kuumotusta. Ette kaksi peukata mua. Mulla ei oo edes parhaat armorit, sulla on parhaat armorit. Mä targettaan tuon. Toi tulee sit vikaan. Joten, let's see. Chesty trafilla aina toi DM. Mä komputan teidän molemmat. Yks. Katta prefs ja laittaa sieltä päälle. Monta häkkäriä. Onko häkkäri? I pressed E. Ah, no en ollut kuulemma häkkäri. Okei, okay. No mut joo, kiitos kun katsot. Painakaa ne peukut ylös, jos piditte tästäkin videosta. Ja senhän sitten, ei vaan minähän sitten seuraavan videon parissa. Sille, että... Alligator!